Hienoa, kun päätit likata videon auki ja tervetuloa taas yhden kävelyreissun matkaan. Tällä kertaa ollaan Sipoonkorven kansallispuistossa Rautaruukin luontopolulla. Itselle täysin tuntematon paikka ja hienoa nähdä, mitä täältä löytyy. Ja kiva, että sinäkin oot sen näkemässä. Ei muuta kuin matka alkaa. Täällä on kyllä todella paljon kallioita ja korkeuseroja. Niin tuossa takanakin iso mäki laskee tonne ja itse asiassa tällä kohtaa laskee joka suuntaan iso mäki. Siellä on mun muu seurue. Näin. Ja tuossa videon alussa sanoin teille väärin tämän luontopolun nimen. Tää onkin Kalkin polttajan polku. Mut sinne päin. Osa nimestä oli kuitenkin oikein. Alku ja loppu, keskiosa meni pieleen. Joo, en ole kauheasti tuossa matkan varrella höpissyt ja kuvannut, kun isompi porukka, niin aina näkyy joku toinen videolla, vaikka heitä luvan sainkin, että saavat näkyä. Mutta katsotaan, jos tuossa lopussa pääsis vähän enemmän kuvaamaan. Pistetään ainakin vähän itse kävelypätkää sitten videoon. Se on perinteisen loppuhöpinän aika. Tästä videosta varmaan tuli vähän erityyppinen kuin mun muista, kun oli tuota seuruetta mukana, niin ei viittynyt sillä höpistä ja kuvailla tuo matkan varrella niin paljon. Mutta siitä huolimatta, hienoa, jos jaksoit katsoa videon loppuun asti. Ja pistä kanava tilaukseen, likkaa kellon kuvaa, jotta tiedät aina milloin mä julkaisen uuden video. Se on tällä kertaa tämä homma tässä. Se on morjens ja nähdään seuraavalla kerralla.